No niin, mukavaa, mukavaa iltaa kaikille ja mitähän sitä sitten jois täältä vai ottaisiko täältä hernekeittoa? No enää hernekeittoa nähnytkään. Valkoisia papuja. Valkoisia papuja meikäläisellä olisi purkkiherkkua. Ei oo hernekeittoa, vaikka ensiksi mä ajattelin, että mulla on hernekeitto, mutta olikin mulla on tätä valkoista papua. Nää on hyviä, nää on hyviä. Kiitoksia. Tuli lahjoituksen. Minkähän näistä nyt ottais naamariin? Tässä olisi tämmöiset vaihtoehdot, niin minkä näistä ottais naamariin? Täällä olisi tämmöiset vaihtoehdot. Täällä olisi Patterin Juice, mehupatteri. Sitten täällä olisi Munda and Dev. Ja sitten täällä olisi Karhun kolmonen, nelonen. Karhun nelonen, minkä näistä ottais naamariin? Kaikki suosii kuitenkin tätä. Tää voidaan heittää ensimmäisenä helmettiin toi. Sillä heitetään vesilintua. Se lähtee vesilintua, heitetään se. Jompikumpi näistä. Niin nyt vedetään ensimmäisenä tästä patterin on juisi naamariin. Noho. Ai mikä maku, mikä jumalainen. Tässä on aika... Tässä on ihan hyvä mehun maku. Mutta ei se ESää voita. Ja sitten kun pikkukoossa, kun mä kävin tuossa lähikoossa. Niin onko Jonnet käynyt EStä? ES ostaa hyllyt tyhjäksi. Ihan oli hyllyt tyhjät. Eli uskois. Ikinä on noin, että mä olisin törmännyt sillä, että miten ESät on loppu. Niin sitten ostin Mountain Devin, mutta mä olisin saanut samalla hinnalla kuin vasta Mountain Devin, niin kaksi ESää. Mut kun ei ole, kun on hyllyt tyhjänä, niin ei isoja ESää saanut. Mä sitä pitkään siinä kattelin hyllyjen välillä hyllyssä, että hyllyihin kattelin. Näyttää nyt niin oudolta, näyttää niin oudolta. Ja sit huomasin, ai niin, täällä on ESät loppu. On vähän nuorisoa janottanut, kun alkaa toi syysloma, niin nuorisoa janottaa. Niin nuoriso käynyt ottaa sitä pärinä juomaa, kun syysloma alkaa, tai pieni syysloma tulee, niin on hakenut sen takia juomaa, että ne pärjää ton syysloman nyt, että kun saa valvoa monta päivää, saa oikein kunnolla pistää menemään nyt, kun on viikon syysloma, niin saa sitten niin kun valvoa, niin täytyy sitä pärinää olla, että pääsee päriseen. Niin hyllyt on tyhjänä, sen huomasi heti, että hyllyt on tyhjä. Sitten mä täysin, ai niin, syysloma tulossa, ja ESät loppu hyllystä. Aika jännä, että ei saa ESää. Mutta ei siitä sen enempää. Kyllä tääkin nyt menettelee. Kiitos tällaisen lahjoituksesta. Kiitos lahjoituksesta. Mutta ei tässä nyt meikäsään mitään muuta. Pelasin vähän Resident Eviliakin eteenpäin pikkusen, miten pääsin siinä eteen. Hommassa eteenpäin. Mutta on se kyllä semmoinen peli, että vielä kerran huhuu. Siitä on aikaa, kun mä oon ykköstä pelannut, mutta en ole koskaan pelannut ykköstä läpi. Mä en ole sitä pelannut läpi sitä ykköstä. Resident Evil 1. Mä oon sitä pikkusen pelannut, mutta en ole paljon mitään pelannut. Mä oon siirtynyt heti Resident Evil 2. Ja siitä 3. Kun tuli Nemesis. Ja sitten siitä eteenpäin. Näin. Sellaista. Mutta. Mitäs meikäläisellä... Oikeastaan ei meikäläisellä sen kummempaa. Nyt tästä nautitaan tästä illasta ja... Jos sitä jonkun kauhuleffan vielä pistäis katseluun, kun noita tuossa on kauhuleffaa, niin varmaan laittaisi kauhuleffan katseluun ja tämmöistä. Mutta ei tässä nyt sen kummempaa, niin katsotaan, miten tässä mennään eteenpäin. Näin. Vielä, miten silmät jaksaa, vieläkin on vähän sinne väsynyt olo, mutta ei tässä mitään. Katsotaan, näin se vaan se viikonloppu menee luikauksena näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Juo sinäkin energiaa, niin jaksat. Älä ota kaljaa, muuten se alkaa väsyttää. Näihin kuvia tunnelmiin. Ensimmäisen kerran mä oon nähnyt nyt, että olisi pikku tuossa lähikookaupasta ESät loppu. Ikinä, mä en ole kertaakaan siellä, kun mä oon siellä asioinut, niin ikinä sieltä ei ole ESät loppu. Mutta nyt oli ESät loppu. Mutta ei tässä sen kummempaa. Näihin kuviin ja tunnelmiin.
En saanut ES:ää.